Kaupungin autojen vuokraus on tavattoman yksinkertaista, että meillä on applikaatio ladattavissa kännykkään. Jokainen kaupungin työntekijä, joka tarvitsee autoa työn puolesta, saa pienen pankkikortin näköisen kortin, jolla auton saa avattua ja sen jälkeen sitten näpyttää koodin, että avain vapautuu. Sitten ei muuta kuin sähköpiuha irti ja lähtee liikkeelle. Mun näkökulmasta on aikaisemmin, kun palautti kaupungin oman auton ajon jälkeen takaisin varikolle, niin piti huolehtia siitä, että se oli myös täyteen tankattu. Tällä hetkellä se on helpottunut siinä mielessä, että nyt ei tarvitse muuta kuin ajaa takaisin kaupungintalon alakertaan ja huolehtia siitä, että piuha on kiinni. Tavattoman yksinkertainen käyttää automaattivaihteistoa ja suurin asiakasongelma taisi olla se, että kun tämä on niin hiljainen, niin ei tiedetä, että onko tämä nyt käynnissä vaiko ei. Kuinka paljon autoja on? Meillä on tällä hetkellä 4 autoa tällaisessa uuden tyyppisessä palvelussa käytössä ja täytyy korostaa myös, että kyseessä ei ole kaupungin autoista, vaan tämä on yksityisen yrityksen tarjoama ajoneuvopalvelua meille. Meidän näkökulmasta on tärkeää, että meidän työntekijät pystyvät hyödyntämään näitä 4 autoa virka-ajoihin, arkisiin virka-aikaan ja tämän jakamistalouden kannalta oleellinen asia on se, että tämän jälkeen sitten kaupungin virka-aikana käyttämät ajoneuvot ovat kaupunkilaisia ja kenen tahansa muun käyttävissä myös virka-ajan ulkopuolella. No, miten palvelu on otettu vastaan? Meidän näkökulmasta on ehkä vielä vähän ennenaikaista sanoa pidemmällä meneviä johtopäätöksiä, mutta alustava palaute nyt vajaan kuukauden käytön jälkeen meidän työntekijöitä on ollut varsin myönteistä. Että tietysti uuteen palveluun liittyy aina tiettyjä teknisiä haasteita. Esimerkiksi minäkään aikaisemmin en ajanut sähköautolla. Suurin hämmennys tulee siinä, kun painaa start-nappulaa ja kone ei hurahda. Tämän kaltaisia haasteita ehkä joillekin on ollut. Ne kokemukset, mistä minä olen kuullut, niin on ollut tavattoman myönteisiä. Millaisia tavoitteita Lappeenrannalla on liikenteen jakamispalveluiden kehittämiseksi? No, meillä on varsin monipuolinen lähestymistapa liikenteeseen ja myös jakamistalouteen yleisesti. Lähtökohtana kaupungilla on ollut jo toista vuotta perustuen ihan meidän strategiaan ja ilmasto-ohjelmaan, että kaupunki haluaa hyödyntää päästötöntä liikkumispalvelua. Ollaan linjattu, että kaupunki hankkii ensisijaisesti sellaista ajoneuvopalvelua, joka perustaa toimintaa uusiutuvaan polttoaineeseen. Ja tästä näkökulmasta ollaan käyty myös hyviä keskusteluja siitä, että onko meidän olemassa oleva ajoneuvokanta, joka monesti liikkuvilla dieselillä ja perusbensiinillä, onko se kaupungin strategian mukaista. Ja tästä sitten keskustelun edetessä todettiin, että pidemmässä juoksussa kaupungin intressi ei ole omistaa ajoneuvoja, vaan hyödyntää päästötöntä ajoneuvokantaa, joka mieluiten olisi virka-ajan ulkopuolella ja lomakausilla sitten muitakin käytettävissä. Veroeurot säästyvät, koska me pääsemme käyttämään sitä ajoneuvokantaa silloin, kun me itse tarvitsemme sitä ja muut osallistuvat sen ajoneuvokannan ylläpitämiseen ja kustantamiseen. Millaisia oppeja nyt tehtävästä kokeilusta on kertynyt? Oppien tai johtopäätösten vetäminen varmasti on vielä ennenaikaista, mutta uskon, kun meidän ajoneuvojen käyttötavat ei juurikaan muutu sen ajoneuvokaluston muutoksen myötä. Meillä on varmasti otettava oppia ja saatava sellaista kokemusta, että vaikuttaako tämä uusi ajoneuvokalusto esimerkiksi kilometrisuoritteeseen, mikä sen hinta tulee olemaan. Ja meidän kannalta erityisen kiinnostavaa on se, että se ylimääräinen käyttö, kun aikaisemmin kaupungin autot eivät olleet muiden käytettävissä, niin johtaako nyt näiden uusien ajoneuvojen tehostettu käyttö kaupungin kannalta hinnan laskuun, ja se tarkoittaa sitä, että ne kilometrit, mitä me ajetaan, saadaan entistä edullisempaan hintaan. No, osaatko tässä vaiheessa sanoa jotain viestiä muille vastaavaa kokeilua harkitseville? Kaupunkien ja kuntien ja julkisen sektorin yleisestikin on erittäin tarpeellista arvioida kriittisesti omaa ydintehtävää. Ajoneuvojen omistaminen ja siihen liittyvät ratkaisut joutavat jo erittäin kriittisen tarkastelun kohteeksi. Ja tämä toimintamalli, nyt ei puhuta enää mistään futuristisesta teknologiasta, vaan tämä on arkipäivästä ja 5 minuutin koulutuksen jälkeen jokainen, joka omistaa tällaisen älykännykän, pystyy periaatteessa tällaista palvelua hyödyntämään. On itsestään selvää, että tämä auto, mitä tässä esimerkiksi taustalla näkyy, on päästöltään selvästi parempi kuin meidän vanha kalusto ja tältä osin myös vastaa ei pelkästään talouden sopeuttamistarpeisiin, vaan myös meidän ilmasto-ohjelman haasteisiin.
Haluatko sanoa vielä jotain yleisesti tästä Lappeenrannan tavoitteista ja toimenpiteistä liikenteen kehittämisessä? Mä toivoisin, että entistä useampi yritys ottaisi tämän kaltaisia askelia. Me tiedetään, että Lappeenrannan keskusta, vaikka tämä saattaa tuntua isompien kaupunkien asukkaiden näkökulmasta erikoiselta, niin meidän keskustassa on aivan liian vähän parkkipaikkoja suhteutettuna asuntotiheyteen. Tästä näkökulmasta kaikki konstit, jotka vähentävät ajoneuvokantaa keskustassa, kyllä meidän tulee edistää tämän kaltaista kehitystä. Näitä autoja, mitä kaupunki haluaa käyttää virka-aikana. Mä toivoisin, että entistä enemmän lappeenrantalaiset yritykset arvioisi omalta näkökulmaltaan sitä, että voivatko hekin siirtää työajoja tämän kaltaisen kaluston kautta hoidettavaksi. Ja sitten lappeenrantalaiset asukkaat ja meillä matkailijat osaisivat hyödyntää tätä ajoneuvokalustoa myös omien esimerkiksi kakkosautojen korvikkeina. Kakkosautot monesti ovat iltaisin käytössä viikonloppuisin, niin en näe mitään syytä, minkä takia esimerkiksi tämän kaltaista kalustoa, jos saa 8 eurolla tunti, etteikö sitä käytettäisi sitten myös yksityisajoihin.